Hyvää huomenta, hyvät ystävät. Aloitetaan tämän päivän seminaari. Lämpimästi tervetuloa kaikille tänne Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselle ja tähän niin sanottuun Monet-sarjassaan ensimmäiseen Monet-seminaariin. Vähän myöhemmin avaan vielä kaikille, että mitä tämä Monet-seminaari oikein tarkoittaa. Mä oon Anu Kastaneda täällä, toimin tutkimuspäällikkönä ja vedän ikään kuin semmoista THL-toimintoa, joka nimenomaan keskittyy maahanmuuttajien ja monikulttuuristen väestöryhmien terveyden ja hyvinvoinnin tutkimiseen, seurantaan ja kehittämiseen. Ja sanon muutaman käytännön asian ennen kuin sitten päästetään Paula Karjalainen varsinaisesti avaamaan tämä tilaisuus. Käytännön asiat. Ensinnäkin siitä, että nämä kaikki esitykset, mitä täällä esitetään, tulee lähipäivinä nettiin. Eli kannattaa siitä käydä lähipäivinä seuraamassa meidän aihesivua tai Twitteriä tai Facebookia, niin tiedätte, että milloin ne sinne tulee. Sitten toinen käytännön asia liittyy luonnonsuojeluun ja siihen, että kun olette saaneet nämä nimilätkät jokainen tänne tullessanne, niin pyydämme, että ystävällisesti jätätte ne myös tuohon aulaan poistuessanne, niin niitä saadaan sitten käytettyä seuraavassa tapahtumassa uudestaan. No sitten meillä on tämä Twitteri, eli se on siis hashtag THLMonet2017, jos haluatte sellaista käyttää. Ja mainittakoon tietysti tärkeänä asiana se, että tätä koko tapahtumaa on tässä ollut rahoittamassa työ- ja elinkeinoministeriö ja koko tämän tapahtuman niin kuin tavallaan olemassaolo on tietysti siitä kiinni, että olemme hyvin, hyvin nöyrästi kiitollisia tästä. Eli tässä kohden omasta puolesta toivotan tervetulleeksi kaikki täällä paikalla olijat sekä sitten kaikki, jotka on näissä etäkatsomoissa kotona Suomessa hankkeen järjestämissä etäkatsomoissa seuraamassa sekä sitten omalta ruudulta. Ja tässä kohden pyydän sitten Paula Karjalaisen tänne työ- ja elinkeinoministeriöstä ja avaamaan tämän päivän. Tervetuloa Paula. Joo, hyvää huomenta kaikille ja tosi ilahduttavaa, teitä on hyvin paljon täällä paikalla ja myös siellä elyjen etäkatsomoissa, eli niin on ilahduttavaa, että aihe kiinnostaa. Tämä seminaari, jossa yhteistyössä tosiaan on ollut THL lisäksi Tilastokeskus ja meidän TEMin kotouttamisen osaamiskeskus, niin on hyvin ajankohtainen ja tärkeä tällä hetkellä, kun meillä on juuri hallituksen esitys kotoutumisen edistämisestä lähtenyt lausuntakierrokselle tämän viikon maanantaina. Löytyy sieltä TEMin nettisivuilta. Ja tässä just maahanmuuttajien koulutus, työllisyys, osallisuus, terveys, hyvinvointi on keskeisiä elementtejä kotoutumisen kannalta ja sillä lailla tärkeää miettiä, että miten nämä kaikki palvelut ja nämä toimenpiteet, mitä järjestetään, niin voidaan sitten entistä paremmin järjestää, kun tämä suuri uudistus maakuntien sosiaali- ja terveyspalvelujen aluekehitys- ja kasvupalveluiden osalta toteutuu vuoden 2019 alussa. Nämä uudistukset merkitsevät suuria muutoksia viranomaisten toimintaan, eli niin maakunnista tulee keskeinen toimija maahanmuuttajien kotoutumisen edistämisessä, koska maakunnille siirtyy nykyisten työllisyys- ja yrittäjyyspalveluiden osalta kasvupalvelut, eli jatkossa kutsutaan kasvupalveluiksi, sosiaali- ja terveydenhuolto siirtyy kunnilta maakunnille. Sen lisäksi kotoutumista voidaan järjestää muina kotoutumista edistävinä palveluina maakunnissa. Esimerkiksi jos ajatellaan ilman huoltajaa tulleita alaikäisiä lapsia, niin heidän hoiva- ja huolenpito jatkossa esityksen mukaan tultaan siirtämään maakuntien järjestämisvastuulle. Kuntien rooli kotoutumisessa ei kuitenkaan tässä tilanteessa poistu, vaan kunnat säilyy myös keskeisinä toimijoina, eli kunnat oman peruspalveluidensa osalta, varhaiskasvatus, perusopetus, toisen asteen koulutus, kulttuuri, liikunta, vapaa-aika, nuorisotyö,
mutta myös sitten semmoisia keskeisiä asioita, jotka liittyy kaavoitukseen, asumiseen, liikenteeseen, eli mitkä vaikuttaa myös maahanmuuttajien kotoutumiseen, mahdollisuuksiin liikkua, osallistua, kulkea töihin, koulutukseen, on keskeisiä. Maakunnille tulee yleis- ja yhteensovittamisvastuu tämän esityksen mukaan kotouttamisen kehittämisestä, suunnittelusta, seurannasta maakunnan tasolla. Ja maakuntien tulee tehdä tätä työtä yhteistyössä kuntien kanssa. Kunnat vastaa tietysti oman toimialansa osalta siellä kuntatasolla tästä yhteensovittamisesta ja suunnittelusta, kehittämisestä, kuten tähänkin asti. Ja kotoutumislain tässä esityksessä, hallituksen esityksessä, niin nostetaan vahvasti esiin monialainen yhteistyö, jota maakunnan eri viranomaisten, kunnan viranomaisten sekä muiden toimijoiden, koulutuksen järjestäjien, palveluntuottajien, järjestöjen, yhteisöjen, elinkeinoelämän toimijoiden tulisi yhteistyössä laaja-alaisesti toteuttaa kotouttamisen kehittämiseksi ja palvelujen järjestämiseksi. Keskeistä tässä on, kun toimijoita ja toimivallat muuttuvat, että tämmöinen yhteistyö, palvelujen yhteensovittaminen saadaan toimivaksi niin, että maahanmuuttajille tulee sellaisia palvelukokonaisuuksia ja palveluketjuja, jotka vastaavat maahanmuuttajien palvelutarpeeseen. Tämä palvelutarpeen arviointi sosiaali- ja terveydenhuollon osalta niin on maakunnissa, maakuntien liikelaitoksessa, mutta kasvupalveluiden osalta niin aika iso osa näistä palveluista siirtyy markkinoiden hoidettaviksi. Mutta kotoutumislaissa on kirjattu mahdollisuus siihen, että esimerkiksi maahanmuuttajien kotoutujien alkukartoitus voitaisiin tehdä myös maakunnan toimintana, jos se on maahanmuuttajien, maakunnan tai maahanmuuttajaryhmän näkökulmasta näiden eduksi. Eli niin, annetaan myös siihen mahdollisuus, kun kasvupalvelut pääsääntöisesti kuitenkin tultaisiin jatkossa hoitamaan markkinoilla. Sitten tässä hallituksen esityksessä niin on myös nostettu niin vahvasti esille tämmöinen perhelähtöisen kotoutumisen lähtökohta. Entistä vahvemmin halutaan nostaa sitä, että miten perhe voi olla kotoutumisen tukena lapsille, nuorille, ja tavallaan niin kuin sen koko perheen kokonaisuus otettaisiin paremmin huomioon. Meillä on jo aikaisemmassa nykyisen voimassa olevassa laissa kyllä perheen kotoutumissuunnitelma, mutta sitä on laadittu hyvin vähän tähän mennessä. Mutta sitä pyritään vahvistamaan, sen merkitystä, että miten pystytään tukemaan vanhempia siinä kasvatuksessa ja toisaalta niin kuin vähentämään niitä semmoisesta eritahtisesta kotoutumisesta aiheutuvia haittoja ja sitä myös ehkäisemään sillä, että esimerkiksi kotona lapsia hoitavat vanhemmat pääsisivät entistä paremmin kotoutumispalveluiden piiriin. Ja tähän me ollaan saatu nyt vastakaikua myös tuolta hallituksen kehysriihestä, ja siellä on tehty kirjaus siitä, että kehitetään kotona lapsia hoitavien vanhempien koulutusta ja tehdään siitä semmoinen järjestelmä, joka sitten vastaa tämän ryhmän tarpeisiin. Ja se toteutuisi jo vuoden 2018 alusta tämän hallituksen kirjauksen mukaisesti. Ja niin kuin mä tuossa totesin, niin tämä hallituksen esitys on nyt lausuntokierroksella. Se löytyy TEMin nettisivuilta ja lausuntoja voi antaa 16.6. asti. Eli se on siellä ihan kaikkien luettavana ja katsottavana. Se ei ole vielä ihan valmis. No, syyskuussa se on tarkoitus antaa eduskunnalle se esitys, mutta me jatketaan sen työstämistä vielä tässäkin vaiheessa, vaikka se on siellä lausuntokierroksella. Nämä aikataulut on meidät siihen vähän pakottaneet, ja esimerkiksi sieltä puuttuu tällä hetkellä pykälät siitä, että miten pakolaisten kuntiin ohjaaminen tullaan jatkossa järjestämään. Ja siitä meillä on nyt sitten tänään sisäministeriön kanssa palaveri, että me jatketaan niiden pykälien työstämistä. Siellä on vielä muutama muukin auki oleva kohta, joista ei ole linjauksia, mutta että ne pyritään nyt sitten saamaan tässä muutaman seuraavan viikon sisällä eteenpäin. Ja
nyt kun meillä on tämä hallituksen esitys käännettävänä ruotsiksi, tavoitteena on, että se olisi parin kolmen viikon päästä pykälät ja yksityiskohtaiset perustelut myös ruotsinkielisenä versiona lähdössä lausunnolle, niin samanaikaisesti saataisiin myös täydennettyä esimerkiksi nämä kuntaan ohjaamisen pykälät siltä osin, että ne löytyisi sitten myös sieltä sitä teidän tarkastelua ja lausuntoja varten. Lausunnot, pyyntö on lähetetty todellakin niin laajalla osoitteistolla, mutta että se ei tarkoita sitä, että jos jollekin ei ole suoraan tullut sitä esitystä, lausuntopyyntöä siitä, niin se tosiaan löytyy sieltä ja kaikkia huomioita siihen liittyen voi meille edelleen lähettää. Mutta niin kuin mä totesin, niin aihe on seminaarin osalta hyvin ajankohtainen ja tämä edellyttää tämä kotoutumisen edistäminen jatkossa entistä vahvempaa yhteistyötä ja yhteensovittamista, ohjaus ja neuvonta näiden maahanmuuttajien osalta, jotka tarvitsee palveluita, niin on ensiarvoisen tärkeää. Ja se on hyvä muistaa kaikessa tässä suunnittelussa ja pohdinnassa, kun mietitään, on se sitten hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä, joka on jatkossa sekä maakuntien että kuntien roolina, miten se suhtautuu, on suhteessa kasvupalveluihin, miten se tukee työllistymistä, koulutukseen pääsyä, toisaalta miten ne palvelut tukevat hyvinvointia ja terveyttä. Eli kaikki liittyy oikeastaan laajasti toisiinsa ja sen takia niin on hienoa, että teitä on täällä näin paljon tämän aihepiirin ympärillä ja mä toivon teille oikein antoisaa seminaaripäivää ja paljon keskusteluja sitten tähän liittyen, että miten voidaan tätä yhteistyötä kehittää ja entistä paremmin maahanmuuttajien kotoutumisen edistämiseksi. Valitettavasti mä joudun lähtemään nyt melko pian tämän jälkeen, mutta et jos nyt vielä joku nopea kysymys on, niin siihen ehdin kyllä vastata. Kiitos. Hyvä. Tuhannesti kiitoksia Paula ja tosiaan nyt on tuhannen taalan paikka kysyä jotakin Paulalta asiaan liittyvää. Kaikki ainakin teki muistiinpanoihin, että 16.6. on tärkeä deadline, johon mennessä kannattaa ottaa kantaa. Kaikki tietävät kaikesta kaiken. Hyvä. Kaikki on selvää. Ja no niin, hyvä. Loistavaa. Just näin. Ja just yksi käytännön asia, että puhutaan aina mikrofoni, jotta sitten nuo aluekatsomot ja muut kuulevat myös nämä. Hufström Hämeenlinnan kaupungilta pakolaisten vastaanotosta. Mä kysyisin siitä, nyt kun se lausuntokierros lähti käyntiin, niin siinä oli merkattu, että kunnille jäisi kuitenkin järjestämisvastuu näistä kotouttamispalveluista. Ja se yhteensovittamis- ja yleisvastuu olisi sitten maakunnalla. Niin miten se on käytännössä sitten ajateltu, kun periaatteessa niin kuin sosiaalipuolella tehdään pitkälle, se on sidottu sinne sosiaalipuolelle se kotouttamispalvelut ja ne kytkeytyy niin kuin läheisesti toisiinsa. Eli miten tätä on niin kuin ajateltu sitä lakiluonnosta pohdittaessa? Joo, tässä tulee tosiaan iso muutos näissä viranomaisten toimivalloissa siinä mielessä, että kun monissa kunnissa, varmaan 90% kunnista, niin maahanmuuttajien kotoutumisalkuvaiheen palvelut on sosiaali- ja terveydenhuollon puolella. Ja nyt kun se siirtyy sinne maakuntaan, niin sote-puolelle, maakunnan sote-puolelle tulee merkittävä rooli siinä. Mutta kunnalla säilyy tietysti rooli siinä, että miten ne kunnan palvelut, mitä kunnalle jää edelleen, terveyden hyvinvoinnin edistämiseen, varhaiskasvatukseen, perusopetukseen, vapaan sivistystyön koulutukseen ja erityisesti tämä vapaa sivistystyö tulee merkittävään rooliin tässä esimerkiksi kotona lapsia hoitavien vanhempien koulutuksen järjestämisessä ja OKM:ssä valmistellaankin hallituksen esitystä siitä, että miten niin tämä kotivanhempien koulutus olisi 100% korvattavaa koulutusta. Eli tavallaan nämä asiat on semmoisia, mitkä jää kuitenkin sinne kuntaan ja kunnan kotoutumisen edistämiseen. Siellä kotoutuminen tapahtuu kuitenkin siellä arkipäivässä, arkipäivän tilanteissa, jotka liittyy just niihin toimintaympäristöihin, missä ollaan asuinalueilla, asumiseen liittyen,
varhaiskasvatuksessa, hiekkalaatikoilla, mitä kaikkea niitä palveluja nuorisotyössä on. Että se käytännön kotoutuminen usein tapahtuu juuri siellä. Ne toimenpiteet, mitä viranomaiset voi järjestää kotoutumiskoulutukseen ja tämmöisiin palveluihin, niin tietysti vahvasti tukee sitä ja luo niitä puitteita sille. Mutta että siinä mielessä kunnan rooli on merkittävä. Maakunnan velvollisuus on tehdä yhteistyötä tässä yhteensovittamisessa kunnan kanssa, eli tavallaan, että tulee niitä semmoisia palvelukokonaisuuksia ja palveluketjuja, jossa kytkeytyy yhteen nämä sosiaali- ja terveydenhuollon palvelut, mitä maahanmuuttaja tarvitsee, mutta toisaalta sitten ne palvelut, jotka tukee siellä kunnan puolella niin kotoutumista. Eli tavallaan, jos katsotaan sitä perhettä kokonaisuutena, niin siinä on useita eri henkilöitä, joille tulee erilaisia palvelutarpeita, jotka sitten pitäisi saada toimimaan yhteen kokonaisuuteen, joka tukee sitten sen koko perheen kotoutumista. Hyvä. Paljon kiitoksia. Kiitoksia Paulalle. Kiitos. Kiitoksia. Hyvä. Ja sitten aletaankin mennä niin kuin seuraavaksi näihin niin kuin tutkijoiden esityspuheenvuoroihin. Ennen niitä sanon kuitenkin pari lausetta, nimittäin tosiaan tästä päivä on nimeltään monet seminaari ja monet on voinut ihmetellä sitä, että mikä ihmeen monee, mitä tämä oikein tarkoittaa. Ja se tarkoittaa käytännössä katsoen sitä, että me täällä THL:llä ollaan nyt sanotaan, että viimeisen 10 vuoden aikana tehty niin kuin enenevässä määrin töitä myös maahanmuuttaja ja muiden monikulttuuristen väestön terveyden ja hyvinvoinnin seurannan ja tutkimisen ja kehittämisen parissa. Ja haluttiin niin kuin ikään kuin yhdistää meillä talon sisällä voimiamme niin, että sen sijaan, että olisi niin kuin yksittäiset yksiköt tekisi yksittäisiä hankkeita tai tutkimusprojekteja tai muuta, niin tavallaan koottiin meidän asiantuntijat sillä tavalla yhteen ja muodostettiin tämmöinen horisontaalinen asiantuntijaryhmä nimeltä Monet nimenomaan tämän monikulttuurisuuden ympärille. Ja tällä tavalla pyritään tätä meidän talon sisäistä toimintaa edistämään ja tehostamaan, ja siinä yhtenä seikkana on sitten se, että pyritään tämmöisen vuosittaisen seminaarin järjestämiseen, joka on tilaisuus tiedon levittämiseen, verkostoitumiseen ja niin edespäin. Joten toivotaan, että saadaan tämä sitten tämmöiseksi keväiseksi traditioksemme. Mutta sitten seuraavaksi mennään eteenpäin näihin puheenvuoroihin. Eli seuraavaksi on 3 tutkijaa esittelemässä löydöksiään. Mika Gisler, jonka jälkeen Natalia Skogberg, jonka jälkeen Anna Rutkir kertomassa tosiaankin ajankohtaisista asioista ja näkökulmista, mitä tulee tähän terveyden ja hyvinvoinnin liittymisestä, kotoutumiseen ja niin edespäin. Ja käytännön seikka on sellainen, että Mika joutuu lentämään tämän oman puheenvuoronsa jälkeen, joten Mikalle esitettävät kysymykset saa sitten heti Mikan puheenvuoron jälkeen, mutta sitten Natalian ja Annan osalta sitten heidän puheenvuorojen jälkeen on sitten erillinen yhteinen kysymys- ja keskusteluaika. Mika, ole hyvä. Annatko vielä tuon?